saa panna, jos on musiikki, jos tuota musiikiksi voi edes saa. Minkä tiedät, niin jos jossakin on raveissa tai missä, niin mullahan tuli vielä huomautus. Raveissakin. Kyllä minäkin vastamäkeen ohitan. Silloinhan se onkin hyvä ohita. Ei, kun on turbo. Niin, ja vaikka ei ole turbo. Mulla on 2,2 suora suihkutus. Joo, no kyllä, on. Sillä pääsin. Tuolla on se Vittievaaran tähtelämaaja. Oletko käynyt siinä? Ole. Saa siellä käydä. Kattomassa. Ja auki. Samassa ei se auki ole ikänä, mutta että siellä pihaa näkee sen, kuitenkin sen majan. Ja miehän käy missä perkele haluu. Ei siinä. Ne voi mulle mitti. Kun hän ei välitä murhistakaan, niin miten ne tuomaisi. Soittavat vain hautauskaivajalle, että hae se raato pois. Poliisi. Ei täällä valiteta ihan mistään mitään. Täällä on lakia. Oliko sitä ennen EU-takaan, mutta nyt se vasta on mennyt. Kukaan ottaa pienintäkään vastuuta mistä.